kello on jo yli 12, mutta heräsin ennen 12 kuitenkin. Ja aamumotivitamiinit pitää ottaa. Olen jo ottanut nämä muut lääkkeet. Eksoottista. Minä nautin tämän loppuun ja yritän katsoa, että jos tuo selkä antaisi periksi, niin saisi vaihtua aatteet ja lähettyä sitten kummipoikaa moikkaamaan ja sen mamulikkia. Joten tämä naamakin voisi vähän laittaa paremmin, että kulmat esimerkiksi laittaisi. Juu, kyllä. Ja mulla on viikko vielä säikkua. En päässyt kouluun lähtemään. Kiitos selän. Mutta ei voi mitään. Pitää parannella sitä. Jepa. Mutta jatkellaan. Kräkätti. Täällä paistaa aurinkoa, sattaa vettä ja kaikki. Minun pitää nyt... No voi hyvin. Sanna niinku tulee tähän oveen eteen niinku... Minä tykkään kissoista nyt. Enemmän niinku. Niin, mutta koirasta mä tykkään vielä. Eiks koiratkin oo kivoja? Meinaatko isona ottaa koiran itselle? Vai kissan? Vai otatko ollenkaan eläimiä? En ota, koska mä asun kuitenkin täällä. Ai sä et meinannu muuttaa ikinä kotoa pois? No koska en mä haluukaan. Pete kuulema asuu aina teillä. Tuo näyttää Ainolle. Niin näyttää. Kattokaa taikapallo. Ei vilpu. No niin, se vilkkuu. Näin. Tämä kohta loppuu, tämä vilkkuu. Aiko sattu polveeko löi? Tässä on tämmönen pikku ukkomi. No anna sinulle. Kato miten tämä lähtee myös nukkumaan. Siellä vilkkuu pallo hän. Mikä? Tasti nopeasti. Niin vanha poski soittaa. Tässä. Osaankohan mä jotain? Mutta tämmönen ihana. Villitiikeri. No, se on niin. Se on muuten mun Jannu-pojan. Mikä se on? Eli Jannu on tolle kissalle eno niin sanotusti. Koska Jannun äiti, eikö sisko on tuon äiti. On kyllä yhtä petoa ja perhana kumpikin. Ja tyhmiä. Mä olen täällä sivistyksen parissa. Kirjastossa. Ja mulla on petenä käppi päässä. Tää ei oikein pysy mun päässä. Näettekö tämä? Täällä on muuttunut vähän paikat.
kumpi poika sitten päästi pienet paukut. Haisee. Haiset pahalle. Kuulitko? Haiset pahalle. Lasa, et pyllistä mua päin. Hyi, possu. Ootko possu? Tökkäsen kohta. Ja mä ootan niin kovasti ensi viikko, että mä pääsen perana sinne kouluun, koska mulla on oikeesti niin himo nähdä mun koulukaverit. Pari on jo silleen, ketä mä tiedän, että on mun luokalla ja näin poispäin. Ihanoo, purkele! Karvoja meni suuhun. Mutta mun päivä taisi olla siinä ja mä katselen, kun tuolla vähän jytää ja sataa vettä, niin semmoista. Ei tuu kuvattua enää mitään, just sain syötyä, niin nom. Uunimakkaraa ja pottua. Ja. Mut nähdäänpä kuule seuraavan videon parissa, joten se on hei.